Juu, eli huomenta ja joulukuun 6. itsenäisyyspäivää, niin lähdetään avaa kuudennen päivän luukku. Ja lukku löytyy täältä. Ui, niin kuin vasemmalta päin pitää avata. Noin. Iso luukku, no joo, nyt ei ole häppänyt tänä vuonna todellakaan. Rauhaa on rakennettava, joskus turvattava, mutta aina rukoiltava. Joo, no nyt ei kyllä tarina etene paljonkaan. Eli tyttö ja koira rakensi lumijoukkoon, ne meni kotisella adventtikynttilä pipareita. Joku lintu tuli varmaan ikkunalaudalle ja kun ne näki linnun ja sitten niillä oli tällainen, mikä tämä nyt onkaan, sitten joku koriste. Että sellaista lähdetään nyt tästä kattelemaan tänne, mitä arpa joulukalenteri tuo meille tänään 6. päivänä, itsenäisyyspäivänä. Katsellaan tuolla ja katsotaanko tänään tai huomenna, todennäköisesti huomenna, muuta tässä altistamisharjoitus, niin tarkemmin. Noin, niin katsotaan sitten, että mitenköhän sitten. Siitä vähän, jos kynttilä, niin se vähän jännittää, ja tai jännittää aika paljonkin. Varmaan todennäköisesti huomenna vasta, sitten se on vähän otollisempi. Otollisempi, eli tuli kynttilää, sillä voi voittaa 5. Juu. Mut joo. Meikäläinen lopettaa nää itsenäisyyspäivät luukun tehdä, niin oikein hyvää itsenäisyyspäivää mun puolesta jokaiselle, että katsotaan mitä se tuo tänä vuonna ja katsotaan huomenna varmaan sit se altistusharjoitus sitten. Joo, hyvää itsenäisyyspäivää vaan kaikille. Kun mä olin pimeä kuin taivas. Ja seuraava luku.